Niin, se alkoi siitä, että Anströmin Urpo oli täällä aikaisemmin tuossa kirpputorin. Siinä oli semmoinen kirpputoriyhdistys. Joo, ja sitten siinä se kirpputoriyhdistys joutui vähän semmoisiin vaikeuksiin ja se joutui lopettamaan. Sitten Anströmin Urpo sitten tuli mulle kysymään, että kävisikö, että teidän seurakunta tai meidän seurakunta ottaisi sen homman. Siinä oli se ruoanjako, leivänjako sitten myös mukana siinä kirpputorihommassa. Että jos me otetaan se hoitaaksemme se homma. Ja se vuosi oli? Ja tämä vuosi oli 2009 marraskuussa, kun me tultiin Vihdin kirkolta. Meillä oli kirpputori siellä ja sitten tultiin se kirpputori kanssa tänne. Ja siitä se alkoi se jako sitten ruoanjako. Ja siitä se alkoi sitten. Siinä meitä oli ensiksi ajamassa sitten. Minä olin toisena, meitä oli 2 porukkaa. Ja sitten toisena porukkana oli sitten Hovin Markus. Hänellä oli pakettiauto ja me sitten ajettiin Markuksen autolla sitten nämä leivät. Ja jaettiin niitä siellä ja sitten seurakunta huolehti siitä kirpputorihommasta. Mä olin siinä Hovin Markuksen ryhmässä ja sitten toi Riittahan oli mulla kaverina sitten. Aina kun pääsi. Niin, silloin kun pääsi. Niin, joo. Ja te olitte sitten toisessa ryhmässä. Joo, me oltiin. Olihan meillä siellä apulaisia sitten, mutta ei kaikkia muista sitten. Niin, niitä oli sitten. Niin. Ne vaihtui aina välillä. Mutta ensin alkuun ei ollut, että mä lähdin Erkin mukaan, että ei mua ollut siihen kukaan pyytänyt, mutta kun mulla on häneen jonkun näköinen tämmöinen sopimus, niin lähdin mukaan, kun ajattelin, että johan toi mies väsyy. Ja sitten me 2 oltiin ensin siinä ja sitten hän sai semmoisen yhden seurakunta. Hän kuului myös seurakuntaan, hän sai siihen ajohomman, että sitten meitä oli siinä aluksi niin kuin 3. Ja sitten siihen tuli kyllä ihan näitä muita, mitkä ei kuulunut seurakuntaan. Me saatiin apua kyllä ihan hyvin. Ja seurakunnastakin tuli. Seurakunnastakin tuli, niin. Ja ihan hyviä, kivoja ihmisiä saatiin. Ne oli ihan hyviä kokemuksia. Siinä pysyi sitten aina niin kuin virkeänä ja sillä tavalla kunnossakin, kun teki vähän hommiakin viikoittain. Ei tarvinnut olla ihan laiskana eläkeaikanakaan. Niin. Se oli ihan hyvää hommaa ja mielenkiintoista. Ja pysyi semmoinen elämän niin kuin rytmi. Ja ihan siihen koronan alkuun asti oltiin. Mutta siellä tuli tosi ihania ihmisiä, niin kuin pääsi niin kuin aamulla keskustelemaan niiden ihmisten kanssa, että siellä tuli ihan ystävystä muutamien kanssa sitten. Niin, ja siellä sai moni ihminen ihan päivän ruuan, kun joka päivä oli lauantaina ja ihan maanantaista lauantaihin oli. Että siellä nehän kävi joka päivä, että siellä sai ateriat aina. Ja hyvät ateriat. Yksi rouva sanoi mulle, että hän ei ole koskaan niin hyvää ruokaa syönyt kuin tänä on aikana, että heillä on ollut niin tiukka, että ei ole lihaa eikä mitään saanut. Niin. Ja kuitenkin kaupoista tuli, kun ne oli sitä ylijäämää tai tämmöistä, niin ihan hyviä ruokia tuli. Kaikenlaista ihan. Kauhean kivaa meillä oli. Siis, mun mielestä oli siis, kun nyt ollaan kuitenkin ihmisiä, kauhean hyvä henki meillä oli siellä. Ihan sellainen. Ja että sitä tehtiin niin kuin sydämestä, jos voisi sanoa.